No moi ihmiset, me ollaan DigiExpoilla parhaillaan. Täällä on paikalla ihmisiä. Haluatko sä videolle? Voi kuvata. Siinä on Perho, moi. Haluatko Kinni videolle? Tuossa on Kinni. Janski ottaa tuossa pääsyä lentosimulaattoriin parhaillaan. Me odotetaan kokkia Lauria. Mä en tiedä, miten ne osaa tänne kävellä. Ja Troista. Niin, Troista. Se on nukkunut pommiin mukormakin sika. Tää on pakko kuvata. Janski yrittää kohta laskeutua lentokoneella. Se todennäköisesti putoo siihen eteen tai tuohon metsään. Ja se todennäköisesti rikkoo myös ton istuimen samalla. Kone hajoaa ja istuin hajoaa. Kaikki hajoaa. Ja Lauri rikko penkin. Lauri rikko junan penkin, kyllä. Pyörimän. Joo. Ja tuossa kun mä eilen olin Jaskin kanssa kaupungilla, niin menin hakemaan sitä juna-asemalta, niin meni ehkä muutama minuutti, kun se yritti kiskoja tai tolppaa maasta. Ja kerran se yritti kävelläkin yhtä tolppaa päin, joten Jaski on Jaski. Mutta joo, katsotaan kohta, kunhan se pääsee tuohon rattiin, tai no, mikä toi on, ohjaimuun. Mikä se on? Joku tämmönen. Joku. Niin, no itse asiassa pääsee heti välittömästi. Lentohömpötys. Katsotaas, miten se onnistuu. Wow. No niin. Lentejä Janski. Mitä luulette ihmiset, onnistuuko se laskeutumaan? Luultavasti ei. Saa tärkeitä ohjeita. Oi voi. Odotamme jännityksellä. Okei, Kokki ja Lauri on siis asemalla. Menen kohta heittämään heille liput, mutta tämä on pakko ensin nähdä. Oi ei. Jännityksellä odotetaan pikselikiitoradalla laskeutumista. Kyllä, sitä on jo ilmassa, kun tuolla lukee. En tiedä mitään, mutta... Ihmiset, en suosittele Pasilan aseman naisten vessaa. Se on hyvin törkyinen. Okei. Okay. Wow, vähän kallistuu. Kallistuu. Wow. Mitään en ole ottanut. Ei ollenkaan. Ei mitään paineita, Janski. Hyvin menee. Noniin. Sehän menee yllättävän hyvin itse asiassa. Joo, paitsi siinä on vähän liian vähän korkeutta. No siitä mä en tiedä yhtään mitään, mutta... Oho! Wow. Se taitaa onnistua. Oi. Ainakin kiitorataa tuhti. Ainakin joku siipi osuusi. Wow. Kumarran nyt. Hieno esitys. Jaskista ei siis tule lentäjää. Tuli arvoinen. Se meni. Se oli hieno juttu. Osasit hyvin kaataa koneen. Mutta joo. Me jatketaan tästä matkaa. Nähdään taas. Kinni! Lauri! Kyllä! Ne ovat tavanneet! Loistavaa! WhatsApp-keskustelun kuva toteutukaan! Nyt on todisteita. Ehdottomasti. Mahtavaa. Arvatkaas, mitä nyt tapahtuu. Tästä tulee jännä. Tilataanko ambulanssi nyt vai heti? Mä luulen, että ambulanssi pitäisi tilata välittömästi. Kumpi tippuu ensin? Mitä veikkaatte? Kumpi voittaa? Niin kumpi tippuu ensin? Siellä joku menee jo korkealla. Pääseekö ne niinku alkuunkaan tuossa? Kyllä mä kävisin, mitä mä olisin ollut ehkä 9, kun mä kävin kiipeilemässä viimeksi. Oli se ihan kivaa. Okei. Okay. Tosi vähän kuumatti olla siellä ylhäällä. Sellaisin siis, kun ei ollut siellä, tuntui jo siltä, että oli tarpeeksi iso paikka, niin pystyi ottaa sellaiset itse varmistavat tuollaiset, että se oli mitä jos tiput 10 metriä, niin ne stoppaa silleen. Okei. Okay. Hei, nyt Janski lähtee. No niin. Go Janski! Hyvä. Se meidän pohjassa ihan just. Kokki menee. Kokki ei osaa. Aivan kokilla on tosi itse varmistavat. Joo. Mä olin vähän kuumattomammat.
Oi vitsi, Jaski on hyvä tässä. Oi, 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 oi. Nyt alkaa mennä vaikeammat. Apua, mä en pääse taaksepäin. Sieltä kaasupullojen takana. Nostat kädet tänne niinku selän taakse. Eiköhän tää toimi näin. Lokkikin taas alkaa. Hyvä kokki. Kyllä se Jaski taitaa voittaa nyt tänne. Kyllä. Mä oon yllättynyt. Ei, älä tipu, älä tipu. Oi, oi. Plot twist. Toppa. Katos tippuu tollanen ilmastointi. Mikä just se. Hyvä jätkät. Pysyy, pysyy. Nyt jos kaikista kuulmatta menee, kun tullaan alas. Se ei oikeastaan mitään kiinni. Nyt se menee mitään vittua. Okei, nyt Jaski tulee alas. Wow. Aika siistiä. Kohta se lyö johonkin itseasiassa. Wow. Sit se onkin toinen voi päästä sut ihan mitä se haluaa tällä asoilla. Sinne joo, tipu tosta 50 metriä alas. Yes, hyvä! Se selvisi, nyt vielä kohti. Kokki. Oh, selviikö se korkeava kuin Jaski? Tai selkä korkeava kuin Jaski. Oi, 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 oi. No niin, ja sitten sehän tullaan alas. Ihan viimeiseen. Joo. Cool. Kokki tuli smoothisti alas. Ne on hyviä. Hienosti vedetty jätkät. Okei, mä en tiedä miten hyvin tää kuuluu, koska tässä on aika paljon meteliä parhaillaan. Mutta me löydettiin tämmöinen juttu. Jaski lähti heti juoksemaan tätä kohti. Silleen niinku, kuvitelkaa pikkulapsi juoksemassa kohti jotain aivan mahtavaa juttua. En saanut sitä juoksua valitettavasti videoon, mutta se aikoo ilmeisesti hypätä tuolta. Mä oon suunniteltu, että mun pitää hankkia niinku joku flexi sitä varten. Että mä saisin niinku vähän paimennettua sitä paremmin. Kautta suhtuen noin muut jätkät takaisin. Et laitakaa mennä 20 euroa. 10 euroa? No, Jaski menee. Okei. Okay. Oh jaa, Jaski hyppää. Tohtikse. Voi ei. Vähän kysyy neuvoja. Mä sanoisin, että ei hyppää pää edeltä. No niin, no niin. Tsemppii. Menikö se yhden vai kaksi hyppyä? Kaikki kaksi, mä veikkaan. Kuvataan toinenkin vielä. Aika jännää. Mihin se jäi? Niinku rullannut. Miten sen on rullannut niinku tosi nopeasti tänne päin? Se varmaan jäi pyörimään se sieltä. Luultavasti. Ainakin se meni päin toista puolta. Okei. Okei, Jaski yrittää kohta uudelleen. Katsotaan miten nyt käy. Onnistuuko hyppäämään pidemmälle? Vai se hyppää matalammalta nyt? Nössö. Nössö. Ui! Samanlainen hyppää. Hyvä Jaski. No mutta hei. Aika hauska olla Jaskin kanssa täällä. Se keksii kaikkea outoa. Mutta joo, me jatketaan taas. Ai, joo, sieltä. Tervetuloa. Yeah. Oliko mahtavaa? Mikä oli parasta? No yli. Okei. Okei, Jaski on pelaamassa. Katsotaan miten käy. Osaatko sen? On se tuloksessa kanssa. Hyvä. Rois pois. Rois kiusaa mua aika aina. Se on ilkeä ihminen. Haukkaa kaikki sitä sijaksi. Ei, Jaski on hyvä. Tuossa on toinen sika nimeltä Lauri. Se tappoi pasikossu. Kokin vuoro. Miten sujuu? Yritä osua. Tähän kokin tyyli. Hyvin sujuu. No ei sujuu. Huonosti pelaat. Hyvä. Hyvin pelaa. Hei. Ei häiritä. Tuo on siis semmonen sika tää Trojis, että hirveä ihminen on. Katsokaa nyt. Se on tommonen huomio. Dyn. Ihan skimmin. Okei, tää alkaa ilmestyä.
kokki häirikoilla. Se on sika. Siinä on joku mainosjuttu. Se on se äskeinen peli ilmeisesti. Se on kiinni. Se on lippispää. Ja just sydän boksereita. Moi! Hei. Eli läppäviä ja kerva, Piisanen mafia ja pötköröinen edustaja apua. Tervaisten ruutopista. Tötteröä on kaikille. Yes, eli jos olet osaa lukea, niin näitä on kovia tekijöitä YouTuben, YouTube-vitoa. Kävin katsoa vähän YouTube-tilastoja ja mä katsoin kuinka YouTuben kanava mulla seuraajia 398, ja oli YouTubessa vuodesta 2006, näin oli aika jäljittäviä numeroita. Kun Justuksella on 159,950 seuraajaa saatu kehiin kesäkuussa 2012. Se on niin enemmän tilaajia kuin